Esko tässä, moi. Osallistuin tänään Giro di Espoo kuntoajoon. Sen 133 kilometrin reitti lähtee Espoon Tapiolasta ja kulkee Espoon rantaraittia Kirkkonummen vaihteleviin maastoihin. En ole ihan varma, laitoinko itse itseni tähän kuntoajajien edestä lähtevään kisaryhmään vai sijoittivatko järjestäjät mut tänne. Tehtiin nimittäin semmoinen pikku diili, että kuittaan osallistumismaksun toimimalla kuvaajana. Jotenka nämä mun GoPro-klipit ovat siis myös järjestäjien käytettävissä viralliseen kisavideoon. Ja ehkä heille on kivempi, että näkyy edes hiukan tätä kuumaa kisaryhmää. Saattoaja oli tosi pitkä, mutta hiukan lyhyempi kuin muistin jostain vuosien takaa. Se nyt oli joka tapauksessa vain ajan kysymys, milloin tipahdan kisakuskien matkasta. Ja mä nopeutin sen tapahtumista aikamoisella juniorimaisella räpellyksellä, kuten eräs Giro di Italian selostaja sanoisi. Ensin en ollut ottanut selvää, missä alkaa vapaa vauhti, ja toiseksi istuin porukan viimeisenä. Siinähän sitten yritin sännätä perään, kun porukka painaa 50. Lisäksi porukan viimeisenä ei pääse valitsemaan ajolinjoja, ja mutkista ulos vaatii ihan älytöntä tehoa. Eli kuinka tehdä kovasta kuntoajasta tosi kova, ainakin itselle tosi kova. Valitse liian kova porukka, jää sen perälle, älä selvitä vapaavauhdin alkukohtaa, peesaile edelleen viimeisenä, tule mutkiin edessä ajavan takarenkaan linjalla, niin saat ylimääräisen jarrutuksen ja extra sprintin sen jälkeen. Ja teet tää toistoina. Eli kuten näkyy, adios. No, laitoin tohon kohta sykekäyrän, niin siitä näkyy, että noin 22-23 kilsaan asti tuossa on tultu ylivauhtia, siis mulle ylivauhtia, ei noille muille. Ja mä tiesin, että takaa tulee tää 35 plus ryhmä, aika tasavauhtinen ryhmä, jota olin muutenkin ajatellut itselleni ihan sopivaksi porukaksi. Sen kanssa edettiin tosi pitkään, se oli mukavaa ja helppoa varsinkin ton alun jälkeen. Ja puolivälissä reittiä osa pysähtyi tauolle ja me muut jatkettiin. Ja olisi ehkä ollut hyvä munkin pysähtyä tauolle, mutta mulle ei ollut juoma uponnut ollenkaan, että olisikohan tässä vaiheessa mennyt sitä 3 desiä. Eli sitä oli jäljellä vaikka kuinka paljon, joten ajattelin, että miksipä pysähtyä. Mut sit mä huomasin kyllä tuossa ajan mittaan, että se alun kova vauhti ja sitten toi juoma ei uponnut. Ja se, että mä olin tehnyt tavallista niin kuin vahvemman sekoituksen urheilujuomasta, niin ne sai mun vatsan reagoimaan kanssa. Huomasin jossain tässä vaiheessa, että ei niin kuin tuo kerta kaikkiaan nyt oma päivä lainkaan. Mutta onneksi porukka oli kivaa ja keli oli hyvä ja sillä lailla nyt oli ihan mukava ajaa. Kunnes mä olin siis ajanut lopulta itseltäni jalat alta. Ja kun mä olin juonut vaan 0,5 litraa, niin mä sain monen vuoden tauon jälkeen krampit molempiin jalkoihin 99 kilometrin kohdalla. Niinpä sitten piti sanoa heippa tällekin porukalle ja jatkaa taittaa taivalta itekseen. Eikä kyllä ollut kivaa ja sen jälkeen, että se oli semmoista niin kuin alle 30 menoa ja joku rohkaisevaksi tarkoitettu kyltti, että 25 kilometriä jäljellä, niin pisti miettimään taksin tilaamista. Mutta lopulta onneksi tässä Alexander tuli seuraksi loppukilometreille. Niinhän siinä käy, että kaiken kurjuuden ja kärsivyksen jälkeen tapahtuu katarsis kuin antiikin näytelmissä. Jonkinlainen ylevöittävä puhdistus ja loppujen lopuksi niin nyt on ilta. Ja kyllä, mulla on hyvät muistot tostakin ajosta. Eli kiitos kaverit ja kiitos Giro di Espoo.